Joo, tässä taas. Hieman nähtävästi toi Ukrainassa vähän tilanne alkoi lämmetä. Venäjä vähän korotti panoksia ja otatte niitä vähän laivoja kiinni ja sitten sitä Krimin kautta kulkemasta. Sinänsä vähän erikoinen tilanne. Mutta ehkä tässä taustalla on niin kuin se Venäjän sisäpolitiikka, että siellähän se Putinin ja yleisestikin kannatus vähän kärsii. Ja pitää keksiä jotain, jolla saadaan vähän kansan huomiota muualle. Olihan se aiemminkin se Ukraina ja Kriminuotto toiminut, niin yritetään jatkossakin sitä. Eli tässä on niinku hieman tilanteen uudelleenottoa tai muuta. Eli tässä on hieman, yritetään uutta haukkausta Ukrainasta. Tässähän on, miten se sanotaan, ehkä tässä on niinku pikkuhiljaa hivutetaan koko ajan lisää. Ja katsotaan, tuleeko minkälainen reaktio. Niin sillä voidaan hyvin saada lisää palasia. Ja rehellisesti sanottuna, eihän mitä EU ja länsimaat tuskin hirmuisesti tekee. Ehkä USA voisi tähän, jos Trump on siellä, mutta sillä on huomio Aasiassa ja Lähi-idässä. Todellisuudessahan, niin kuin sanotaan, niin eihän Euroopan maita, useimmathan haluaisi, niin kuin Italia ja jotkut muut, haluaisi, että suhteet Venäjään normalisoitaisiin. Kauppa kärsii ja muuten. Onhan Suomessakin juttua siitä, että miten meidän kauppa on kärsinyt, Venäjän kauppa ja muuta, että vaikka ne pakotteet oli ihan moraalisesti ja muuten oikein, mutta moraalia ei voi syödä niin sanotusti ja muuta, tai se ei tuota mitään, niin olisi kätevämpää antaa vaan mennä. Ja enää ei ole sellaista ideologista juttua, niin kuin mitä ennen kommunismin romahtamista käytiin kinaa siitä, että maailmassa on köyhyyttä ja epätasa-arvoa, että millä tavalla se olisi paras tapa hoitaa. No, se päättyi nyt. Ja niin kuin huomattiin, jos Ukrainan sota oikeasti laajenisi, niin esimerkiksi Venäjähän katkaisi tai pyrkisi vähentämään niin kuin kaasu- ja öljyvientiä. Eihän vastustajalle kannata antaa polttoainetta. Jos se sen vähentää, niin Ukraina päättää hitsi, länsimaat auttakaa meitä, me otetaan, että meidän kansa pysyy energiassa, niin me otetaan kaikki öljy tai kaasu siitä välistä. Niin eihän tämä nyt niin kuin muita Euroopan maita oikein ilahduta, vaikka Saksa ehkä yrittää saada se Itämeren kautta saatavaa Nord Streamin kautta energiaansa. Sehän on tässä se tärkeä, samoin Ranska ja muut. Ranska, siellähän syntyy nyttenkin polttoaineista protesteja, kun yritetään torjua ilmastonmuutosta ja paikata valtion budjettia. Miten paljon luulette ongelmaa tulevan, jos öljyvientiä ja kaasun tuontia niin kuin Venäjältä vähentyisi huomattavasti? Jos oikeasti laitettaisiin vaikka pakotteet, niin eihän se kansa tykkäisi siitä. Ei kansaa liikuta, ei ketään mitä Ukrainassa tapahtuu. Ukrainakin on hyvin korruptoitunut maa ja muuta. Tämä on pikemminkin nähdään Venäjän ja Ukrainan välisenä kiistana. Osa haluaisi niin kuin periaatteesta olla Ukrainan puolella, mutta kuka ei halua laittaa siihen voimavaroja, koska no, siinä menettäisi paljon. Niin kuin se öljy- ja kaasutulo. Tietenkin Venäjäkin menettäisi siitä rahansa, mutta se laskee, että länsimaissa se kansan tyytymättömyys voisi aiheuttaa sen, että länsimaisen johtajan, ainakin Länsi-Euroopan maat, ei voisi tehdä mitään sen kummempaa. Joo, sulla sanottuna on ihan oikeassa. Eihän EU-kansalaisia, ainakin länsi-eurooppalaisia, kiinnosta yhtään. Etupäässä Baltiamaat, Viro, Latvia ja Liettua, ne on huolissaan Venäjältä. Ja ihan oikeasti, senhän tekee näin pyysi yhdysvaltalaisia joukkoja, kun ne ei luota eurooppalaisiin. Ja reilusti sanottuna, minkä takia luottaisiko. Samoin Puola on hieman hermostunut, koska se on nyt naapurissa. Ja Valko-Venäjäkin on hieman hermona, tosin diktatuuri siellä vähän erilaista, että se ei halusi joutua Venäjän alle, mutta ei sillä ole oikein vaihtoehtoja. Katsotaan, miten siinä käy. Ukraina taas, no, korruptoitunut järjestelmä. Aiemminkin se oli korruptoitunut järjestelmä, mutta silloin se oli Venäjän nojalla.
eli Venäjä hyväksyi sen korruption, kun se hyödytti sitä. Nyt kun se Venäjä huomasi, että siellä vastustetaan sitä, mutta ollaan korruptunoituneita, niin sitä ei oikein tykätä. Luultavammin tässä ehkä yrittää Venäjä sitä, että saisi sinne hallinnon, joka olisi suhteellisen myötämielinen sinne. No, sehän olisi kai paras ratkaisu tähän mainissa, mutta se, että käyt sotaa vaata vastaan, niin osa äänestäjistä ei välttämättä tykkää siitä. Eli ne äänestää sellaista, joka saattaisi vastustaa Venäjää. Mutta aina näin voi käydä ja toivoa kumminkin. EU ei ole hirmuisesti reagoinut. Miten ne voisi lisätä pakotteiden tai muiden vaikutusta? Ja nyt kun talous on heikkenyt ja luultavasti ehkä uusi talouskriisi ovella, niin se ei halua sitä, että se joutuu energian kanssa olemaan pulassa. Ainakaan pitkää aikaa. Koska, no, se käy kalliiksi. Ja kansa ei tykkää sinne. Niin kuin sanoin, keskiverto, esimerkiksi no, ranskalainen, saksalainen, no ne on ne isot maat, eikä Italiasta ja muista. Ei niitä liikuta, mitä Ukrainan ja Venäjän kanssa on. Tapahtuu. Kyllähän ne voi puhua, että on hirveän paha ja muuta, mutta sitten kun pitäisi kysyä, oletko valmis maksamaan siitä öljystä ja kaasusta se lisää, tai talouden hidastamisen, että tämä voitaisiin saada pois ja lähettää joukkoja, tai jopa sotilasapua reilusti Ukrainalle, että se saisi sen Krimin takasta ja ajettua tuon Venäjän pois. No ei takuulla. Aika epätodennäköistä, koska se johtuisi siihen, että silloin niiden itselle kävisi huonosti. Ja eihän se liikuta todellisuudessa. Suomalaisia tietysti tämäkin huolestuttaa siinä, että jos se Venäjä aikoo Suomea ruveta kiristämään. Mutta tietysti me ollaan eurossa, niin kuin monessa hyökkäys maata vastaan, aina hyökkäys sen valuuttaakin vastaan. Joten se voisi vähän Saksaa ja Ranskaa vähän enemmän ärsyttää. Tietysti onhan virallikaan kohta eurossa vai muistanko väärin, mutta kumminkin. Tämä on sinänsä Venäjältä hyvä liike. Nyt, kun suosio on Putinilla mennyt huonoksi, niin käännetään sitä huomiota jälleen siihen Ukrainan kriisiin. Ja siinä, että Venäjä puolustaa etua ja muuta, propaganda toimii ehkä tässä tapauksessa hyvin. Ukraina ehkä joutuu ahtaammalle, mutta ei nähtävästi niin ahtaalle, että kansa rupeaa siellä yhdistymään ja esimerkiksi yrittää sitä korruptiota kuriin. Siellä on edelleen ne oliokarkit ja muuta, jotka pyrkii hyötymään tilanteesta. Ja Ukrainan väestömäärä tippuu, ei sielläkään synnyt lapsia tai muuta, ja osa kansalaisista karkaa paremmin koulutusta lähtee muihin maihin töihin ja muita. Eli en tiedä, onko siellä merkittävästi puolustajia, jotka haluaisivat sitä maata tehdä. Mutta tietenkin nythän on julistettu kaivoja ottaa pakkopalvelukseen, niin kuin kaikki pistetään niin kuin se poikkeustilaa ja muuta aiotaan, niin silloin saataisiin joukkoja. Mutta tietenkin, jos tulee paljon tappioita, niin eihän siitä nyt ole innostuneita. Mutta jos se tilanne lähtee oikeasti lämpenemään lisää, en mä tiedä lakkautako kumpikaan öljyn tai kaasun vientiä Venäjä ainakaan, koska se olisi vakava tilanne. Laittaako Ukraina sen koko jutun kiinni? Silloin muut Euroopan maat voisi joutua vähän pulaa, kun alkaa tulla vilu, tai niin kuin sanoin, ei ole energiaa tai muita teollisuutta, ja muu pysyisi voimassa, ja kansa voi vähän suuttua, mutta sanotaan, että sehän on siirtänyt lisää tankkeja ja muita rajalle. Yrittäisikö se hyökkäystä? Hyökkäys on yleensä aina sellaista, että hyökkäjä menettää enemmän kuin puolustaja, siis hengissä ja materiaalissa, ellei se ole aika hyvin tehty. Mutta miten paljon se saisi ja muita? Laskeeksi, että se voisi kannattaa? Sitä ei tiedä. Tässä niin kuin Ukraina yritetään provosoida, että se Venäjä voisi esittäytyä puolustajana. Silloin saadaan se tietynlainen hyväksyntä, moraalinen ylämaa, että olemme edussa, niin se ei voisi toimia sitä. Että tässä on nyt hieno tilanne, katsotaan miten lähtee. Mutta niin kuin sanoin, Länsi-Euroopassa ei Ukraina liikuta ketään, eikä suurin piirtein Keski- ja muuallakaan. Ainoastaan Venäjän naapurimaat ja Puola on enemmän huolissaan, mitä tulee seurauksena siinä. Muuten katsotaan siinä, ehkä tilanteesta tulee vähän isompi. Katsotaan miten isoksi saadaan. Tässä kaikki. Jatkuu.